Terve vaan kaikille ja tosiaan nimi Juha Ikävalko ja tämä aihe on itselle hyvin tuttu pitkältä aikaväliltä eli sen verran taustaa, että tämä Peppolon jatkumoa jo pidemmän aikaa tehdystä työstä, eli itse olin vuonna 2005-2007 niin mukana NES-UBL-hankkeessa, joka oli tämmöinen yhteispohjoismainen hanke, jossa oikeastaan alkoi tämä julkishallintojen niin kuin yhdessä kehittäminen näihin hankinnan prosesseihin. Ja siellä oli juurikin UBL-pohjalla, ei sama versio, mutta määriteltiin näitä profiileja ja yhteisiä toimintatapoja, ja nyt se on sitten kiertänyt useamman kehityskierroksen ja nykyään se on sitten Peppol, joka on saanut sitten taakseen isomman joukon toimijoita, mutta samoista asioista puhutaan. Mutta tällä pohjustuksella mä heitän oman naamani tästä pois ja hypätään tuohon esityksen pariin. Ja jos tulee tosiaan kysymyksiä, niin saa kyllä heti keskeyttää, niin käydään läpi. Muuten sitten katsotaan, jos lopussa on jotain kysyttävää. Jes, laitetaan kamera pois. Näkyyhän esitys varmistuksena. Eli kuten tuossa kuultiinkin jo, niin nämä muut, tässä on käyty jo esityssarjassa läpi nämä perustiedot Peppolista. Mä hiukan niitä kertaan tuohon alkuun, mutta tavallaan se pääpaino kuitenkin on täällä niin kuin tässä validointipuolessa, eli antaa sellaiset perustiedot, että jos tähän Peppoliin tulee syvemmälti perehdyttyä, niin on enemmän niin kuin työkaluja, mistä lähtee liikkeelle, kun ymmärtää ne perusasiat. Ja tällainen on esityksen sisältö, eli lyhyesti se, mikä tämä advanced ordering prosessi on, mitä tarkoittaa se, että milloin aineisto on tämän Peppolin vaatimusten mukainen. Sitten käsitellään sääntöpohjasta ja skeemapohjasta validointia ja miten ne niin kuin suhtautuu toisiinsa käytännössä. Sitten käydään skematronin perusteet läpi siltä osin, kun se nyt on tarpeellista tässä Peppol-kontekstissa. Tämän jälkeen katsotaan ihan käytännössä muutamilla kuvakaappauksilla niitä Peppolin skematron-tiedostoja ja miten niitä tulee lukea. Ja sitten katsotaan vielä lopuksi niin ihan konkreettisesti tämän advanced ordering prosessin sanomia, miten ne yksilöidään siellä käytännössä, että vastaanottaja tietää, millä säännöillä vastaanotettua sanomaa tulee käsitellä ja miten nämä advanced ordering sanomat niin sitten kytkeytyy laskusanomiin ja niin UBL:ssä kuin nykyisiin kotimaassa käytettäviin sanomiin. Ja sitten ihan esimerkinomaisesti, minkälaisia asioita siellä Peppolissa on määritelty näissä validointiartefakteissa, että minkä tasosta tarkistusta siellä tehdään. No, ensinnäkin tämä Peppol Advanced Ordering-tilausprosessi niin koostuu näistä neljästä transaktiosta, neljästä sanomatyypistä: tilaus, tilausvahvistus, tilausmuutos ja tilausperuutus. Ja suhteutettuna niin kuin aiempaan, Peppolissa on aiemmin ollut tämmöinen kuin Peppol Bis Order 3.2, niin tämä on siitä laajennettu versio, eli siinä oli vain tilaus ja tilausvahvistus, mutta tässä on tämä muutos ja peruutus mukana. Ja Peppolin yhteydessä tulee usein tämä lyhenne BIS 3
BIS 3.2 ja näin poispäin, niin se BIS tarkoittaa siinä Business Interoperability Specification, eli tällainen niin kuin prosessimääritys, että mitä se kyseinen prosessi kattaa. Mutta BIS on se lyhenne, mikä tulee hyvin usein vastaan. Ja UPL:stä on useita eri versioita, mutta tämä Advanced Ordering-prosessi perustuu viimeisimpään niin kuin OASI-standard-versioon, eli version 2.3. PEPPOL yhteensopiva sanoma, niin se ihan käytännössä tarkoittaa sitä, että se aineisto läpäisee sekä rakennetarkistuksen eli skeemavalidoinnin, ja tämän lisäksi PEPPOL on julkaissut näitä sääntöpohjaisia tarkistuksia, ja siellä on sitten kahden tyyppisiä, siellä on tämmöisiä niin sanottuja fatal eli pakollisia vaatimuksia, ja sitten siellä on warningeja eli tämmöisiä enemmän suositustyyppisiä ilmoituksia, että kuinka asioita voisi vielä kehittää. Niin se, että aineisto on tämän PEPPOL-BISin mukainen, niin edellyttää, että skeemavalidoinnista päästään läpi ja että aineistossa ei ole yhtään fatal-tyyppistä virhettä. Ja sitten ihan suora lainaus tuolta PEPPOLin sivuilta, niin lähettäjän ei tule lähettää sanomia, jotka eivät ole BISin mukaisia. Eli lähettäjän tulee tarkistaa, että aineistot on kunnossa. Vastaanottajalla on sitten mahdollisuus, eli jos tulee sanomia, jotka ei täytä näitä vaatimuksia, niin vastaanottaja voi halutessaan sitten hylätä ne sanomat. Mutta jos aineisto täyttää ne BISin vaatimukset, niin aineisto tulee silloin käsitellä. Tässä tiivistetysti toi yhteentoimivuus vaatimus. No, validoinnin osalta perinteisesti hän tämä skeemavalidointi on ollut ainut tapa lähettäjälle itsenäisesti tarkistaa, että aineisto täyttää tietyt vaatimukset, eli että se sisältää tietyt tietoelementit tietyssä järjestyksessä ja että tiedot on määriteltyjen tietotyyppien mukaisia ja sitten siellä voi olla jotain pituusmuoto, koodillista rajoitteita. Se on kuitenkin aika semmoinen, sanotaanko, karkea tarkistus ja sen takia aika paljon virheitä on mennyt läpi. Tiedetään kotimaassakin, niin skeemavalidointi on ollut pitkään se ainut tapa. Mutta nyt tällä sääntöpohjaisella validoinnilla niin pystytään tarttumaan sitten sellaisiin asioihin, joita skeemavalidoinnilla ei ole mahdollista tarkistaa. Eli voidaan lisätä erilaisia ehdollisia vaatimuksia. Eli tällä tarkoitetaan esimerkiksi sitä, että jos meillä olisi vaikkapa niin kuin osapuolia, niin me pystytään määrittelemään tiettyyn osapuoleen myyjä tai ostaja, niin liittyy eri vaatimukset kuin toisiin osapuoliin. Eli jos skeemavalidoinnissa tämä on usein ollut aika karkea, että kaikki osapuolet niin menee samalla, niin nyt pystytään niin kuin hienommin jaottelemaan niitä vaatimuksia. Vastaavasti, jos on erilaisia prosesseja, joita katetaan samalla sanomalla, niin pystytään sitten käyttämään sitä prosessin tunnistetta ehtona määrittelemään hienojakoisempia sääntöjä. Sitten laskennalliset tarkistukset on iso plussa, eli pystytään tarkistamaan veroja tai laskujen loppusummia, alennuksia, ja tällä me saadaan kiinni usein sitä, että meillä on niin kuin tietoa väärässä paikassa, eli kun laskennat ei täsmää, niin päästään sit siitä porautumaan syvemmälle. Ja voidaan käyttää myös erilaisia
tausta-aineistoja, XML-pohjaisia tausta-aineistoja pohjana, eli jos meillä on jotain ulkoisia koodilistoja tai jotain muuta masterdataa, jota vasten halutaan aineistoja tarkistaa, niin me pystytään näillä sääntöpohjaisilla tarkistuksilla ottaa ne mukaan siihen validointiprosessiin. Ja eli jos tästä nyt vetää jotain yhteen, niin sääntöpohjainen validointi ei korvaa skeemavalidointia, molemmilla on arvoa, mutta se tulee enemmänkin tilkitsemään niitä aukkoja, joita tämä skeemavalidointi jättää. Ja etenkin kun puhutaan laajoista kansainvälisistä standardeista, kuten UBL, joka perustuu uusiokäytettäviin komponentteihin, eli kun samaa komponenttia käytetään kymmenillä eri sanomilla, niin niistä tulee väistämättäkin aika laajoja ja semmoisia geneerisiä, jolloin tämmöisellä sanomakohtaisella säännöstöllä sit pitää tarkentaa sitä komponentin käyttötarkoitusta. Ja nämä sääntöpohjaiset tarkistukset niin toteutetaan Peppolin yhteydessä tällä skematron validointikielellä. Skematronista ei tarvitse kovin paljon tietää. Siellä on niin kuin ihan, jos skematron tiedoston avaa, niin näillä tiedoilla pääsee jo jyvälle, että mitä siellä on määritelty. Eli skematronissa voidaan määrittää patternejä, eli ne on lähinnä sääntöjen ryhmittelyjä. Eli esimerkiksi näissä Peppol-sanomissa, niin siellä on esimerkiksi muistini mukaan, niin esimerkiksi kooditarkistukset, niin on koodillista tarkistukset, oli ainakin jossain versiossa niin omana patterninään. Se on lähinnä helpottaa niiden löytämistä ja semmoista ylläpitoa, kun niitä on ryhmitelty. Sitten semmoisena ihan niin kuin tärkeimpänä niin on nämä kontekstit, eli skematron sanomalla on sääntöjä ja säännöillä on konteksteja, niin niillä yksilöidään jokin kohta aineistosta. Esimerkiksi myyjän osapuolitiedot voisi olla yksi konteksti. Ja sitten tämän kontekstin alla voi olla n-kappaletta vaatimuksia, jotka on ilmaistu tämmöisiltä assert-elementeillä. Ja kullakin vaatimuksella on sitten kolme tarkennetietoa. Siellä on tärkeänä tietona toi ID, siitä tuossa vähän myöhemmin lisää, mutta se on tavallaan sen testin tunniste, joka linkittää sen sitten niin kuin dokumentaatioon myös. Eli kun tällainen tunniste tulee vastaan, niin sen perusteella voi etsiä siitä itse vaatimuksesta lisätietoja tai taustatietoja. Sitten on ihan tämä testin tekninen määritys. Se on XPath-kieltä, eli se on tämmöinen polkukieli, jolla yksilöidään sitten elementtiä. Siinä voi olla jotain laskennallisia tarkistuksia ja boolean tyyppinen, eli se palauttaa true tai false, eli läpäiseekö kyseinen konteksti tämän tarkistuksen vai ei. Ja kolmantena on sitten flagi, eli se yksilöi sitten sen, että onko tämä vaatimus vai suositus, eli onko se semmoinen fatal-tyyppinen sääntö vai warning-tyyppinen sääntö. Tän enempää noista ihan niin kuin syntaksista ei ole tarvetta tietää. Ihan tekniselle tasolle kun mennään, niin skematron tiedosto esikäsitellään ennen sen käyttöä ja, niin kuin ihan, ja käytännössä se on XSL-tiedosto, eli aineistolle tarkistettavalle aineistolle ajetaan XSL-muunnos ja siitä syntyy sitten XML-dokumentti, joka noudattaa tämmöistä SVRL-formaattia eli Skematron Validation Reporting Language ja siellä toistuu sitten nämä tai sieltä näkyy sitten mitkä näistä säännöistä on tullut suoritettua ja mitä virheitä on löydetty. Sitten voitaisiin katsoa ihan esimerkkejä täältä Peppolin puolelta.
Ihan alkuun toi PEPPOL-säännöstön rakenne. Säännöt jakautuu käytännössä kolmeen eri ryhmään. On tämmöisiä yleisiä sääntöjä, jotka koskee kaikkia PEPPOL-sanomia. Ne on hyvin tämmöisiä perustason tarkistuksia, että ei saa olla tyhjiä tietoelementtejä, päivämäärät pitää olla tietyssä muodossa ja näin poispäin. Sitten on tämmöisiä niin sanottuja basic-tason vaatimuksia, sääntöjä, jotka koskee tiettyä transaktiota. Ja nämä on käytännössä nämä säännöt sellaisia, että kun meillä on olemassa se UBL-tietomalli, UBL-sanomarakenne, niin näillä säännöillä siitä niin kuin standardi tietomallista rajataan tietomalli, jota tässä transaktiossa halutaan käyttää. Eli sieltä pudotetaan ikään kuin pois ne tietoelementit, jotka ei tähän transaktioon kuulu, ja sitten lisätään pakollisuuksia, että nämä tietoelementit, jotka on standardissa valinnaisia, niin ovat tässä transaktiossa pakollisia. Eli näitä sääntöjä on pitkä liuta, mutta ne on hyvin, hyvin, hyvin simppeleitä vaatimuksia. No ehkä noin käytetyt koodilistat on semmoinen niin kuin hiukan isompi lisä, mutta valtaosin näitä pakollisuuksia ja ei sallittuja tietoelementtejä. Ja kolmantena tulee sitten business rulesit, eli tällaiset, miten mä sanoisin, tiedon sisältöön tai sanomien sisältöön liittyvät vaatimukset transaktiotasolla. Ja tässä nyt on muutama esimerkki, eli ne on yleensä näitä laskentasääntöjä tai, ja ehdollisuuksia tai jotain muuta transaktiokohtaisia vaatimuksia. Eli esimerkkinä tilausrivillä tilattu määrä niin ei voi olla negatiivinen, eli ei voida esimerkiksi palautuksia tehdä tilauksen yhteydessä, kuten joillain toimialoilla on tapana. Ja sitten kun on näitä veroerittelyjä sanomalla, niin verokanta tulee antaa, verokanta tulee kertoa aina, jos mikäli tilaus on jotain muuta kuin not subject to tax. Eli aika, nämä nyt vain esimerkkinä, mutta tuohon olisi voinut jonkun laskennallisenkin tarkistuksen nostaa, mutta lähinnä mallin vuoksi. Sitten jos katsotaan ihan niin kuin skematronia tiedostotasolla, niin mainitsinkin, että tai tässä toistuu ne samat tiedot, eli siinä on nyt sääntö, jonka kontekstina on juurikin myyjän osapuolitiedot, seller supplier party, ja sille on asetettu kolme vaatimusta. Siellä sanotaan, että endpoint ID on pakollinen, postiosoite on pakollinen ja sitten tämmöiset legal tiedot, kuten niin kuin verotunnus löytyy tuon party legal entityn alta, niin on pakollisia tietoja. Varsin selkeä, luettava, sanoisin, vaikkei niin kuin skematronia hirveän syvällisesti tuntiskaan. No, miten sitten näitä virheilmoituksia tulkitaan? Tässä on nyt malliksi otettu tuommoinen skematron-sääntö. Sitten kun on ajettu validointi, siitä on tullut tämmöinen SVRL-raportti. Ja sitten tämä raportti on vielä visualisointu niin kuin tämmöiseen HTML-muotoon. Niin täältä näkyy, että etenkin tuo ID siirtyy tuolta
säännöstä tuonne validoinnin tulokseen, samoin kuin toi teksti ja toi flagikin siirtyy. Eli me nähdään pitkälti tuosta SVRL-raportista. Katsotaan nämä failed assert-kohdat läpi, niin löydetään ne, mitä on mennyt pieleen, ja sitten tuolla ID:n perusteella me pystytään hakemaan lisätietoja, jos on tarvetta. Mutta periaatteessa tämän perusteella toi tekninen henkilö pystyy pääsemään ongelman jäljille. Ainut miinus, mitä Schematron jättää, on se, että toi ihan perustarkistus, niin se, sieltä ei löydy rivinumeroa, että se pitää sitten, jos sen haluaa, niin muilla keinoin sinne lisätä. Eli lähinnä, jos on isompia aineistoja, niin silloin rivinumero on nice to have, jotta se virheen löytää paremmin. No, tässä on sitten muutama screenshotti tuolta Peppolin omilta sivuilta. Eli jos nyt haluaa lähteä tutustumaan johonkin Peppol sanomaan ja mitä se on syönyt tai mitä sinne voi syöttää, niin helpoin on lähteä liikkeelle tuosta syntax-osiosta, eli sieltä löytyy tällainen kunkin sanoman tietomalli. Ja tuossa noin nuolilla näkyy, että esimerkiksi jos klikataan tiettyä elementtiä, vaikka toi customization ID, niin sieltä aukeaa sitten tarkemmat tiedot kyseisestä tietoelementistä, ja sen alta löytyy sitten lista siihen tietoelementtiin liittyvistä säännöistä. Ja täällä näkyy nyt toi sama ID-tunniste, joka sitten on niillä virheilmoituksilla. Eli se on se linkki sitten myös tänne dokumentaatiopuolelle. Sitten katsotaan ihan tätä advanced ordering-prosessia. Niin siellä on käytössä sanomatyypit order, order response, order change ja order cancellation. Ja nyt kun näitä samoja sanomatyyppejä käytetään eri Peppol-prosesseissa, niin meidän pitää jotenkin yksilöidä siellä sanomatasolla, että mistä prosessista on kyse, jotta vastaanottava järjestelmä osaa käsitellä sen aineiston oikein, eli linkittää sen jo oikeaan prosessiin. Ja näillä UPL-sanomilla niin käyttöyhteys yksilöidään näiden Customization ID ja Profile ID-tunnisteiden avulla. Eli Profile ID:seen annetaan tämä prosessi, jolle on määritelty oma tunniste. Ja sitten Customization ID:seen annetaan se UPL-sanoman osajoukon tunniste, jota kyseisessä prosessissa käytetään. Ja näiden kahden avaintiedon perusteella vastaanottavan järjestelmän pitäisi sitten osaa soveltaa oikeata käsittelylogiikkaa sen sanoman prosessointiin. Miten sitten nämä advanced ordering prosessin sanomat kytkeytyy laskusanomiin? Niin siellä nyt se ensimmäinen linkki on tietenkin se, että tietenkin KV-puolella niin tämä UBL-sanomakirjasto on se yhdistävä tekijä. Ja UBL-sanomakirjastossa tai UBL-sanomat perustuu näihin uusiokäytettäviin komponentteihin. Eli siellä on esimerkiksi osapuolitiedot on yksi komponentti, tuotetiedot on oma komponenttinsa, alennukset, veroerittelyt ja näin poispäin. Ja näitä täsmälleen samoja komponentteja käytetään kaikilla sanomatyypeillä ja myös samoja koodilistoja näin ollen. Niin tästä seuraa se, että kun meillä tiedot liikkuu prosessissa, meillä lähdetään tilauksesta eteenpäin, tulee tilausvahvistus,
toimitusluettelo, lasku ja näin poispäin, niin meidän ei varsinaisesti tarvitse mäpätä niitä tietoja sanomalta toiselle, vaan ne tiedot vaan siirtyvät samaan paikkaan seuraavalle sanomalle. Eli se helpottaa sitä niin kuin uusien sanomatyyppien käyttöönottoa, kun siinä ei tarvita niitä konversioita sitten samalla tavalla kuin perinteisesti. Ja nythän Suomessakin on käytössä näitä EN16931, tämä EU:n semanttinen verkkolaskumalli, niin sen mukaisia laskuja, eli Finvoice 3.0 ja TEAPS 3.0 on mäpätty tähän semanttiseen malliin, eli siellä on käytössä jo samoja periaatteita, kun on esimerkiksi myös Peppolin laskusanomilla. Eli sitä kautta ollaan niin kuin otettu jo yksi merkittävä askel siihen suuntaan, että ollaan rakenteellisesti tai sisällöllisesti ainakin niin samalla tasolla kuin mitä näissä ikään kuin kansainvälisissä laskuformaateissa on käytössä. No, validoitavien asioiden osalta, jos katsotaan ihan lyhyesti kukin näistä neljästä sanomatyypistä, jotka tähän prosessiin liittyy, niin esimerkiksi tilaussanomalla niin on noin 300 tarkistussääntöä sen skeematarkistuksen lisäksi. Ja siellä on nämä valtaosa niistä 300 tarkistuksesta on niitä perustason, basic-tason tarkistuksia, joilla vaan rajataan sitä standarditietomallia tähän kyseiseen transaktioon sopivaksi. Ja näiden päällä on 34 kappaletta, oli viime tarkistamalla bisnessääntöjä, joista 32 on niitä NS-pakollisia ja 2 on suosituksia. Ja ne jakautuu tyyliin noin 10 summatarkistusta, 10 lukuarvojen tarkistusta ja 10 muototarkistusta. Tilausvahvistuksen osalta tällaista, noin basic- ja business-sääntöjä ei tosiaan ole vielä julkaistu, katoin sen viimeksi eilen. Eli ei ollut kesän aikana tullut vielä. Ollaan sen verran uuden asian kanssa tekemisissä, että ei ole vielä näitä saatu ihan julkisiksi asti. Tilausmuutoksen osalta tuommoinen 280 tarkistusta ja sielläkin ihan sama asia kuin tilauksessa, että valtaosin niitä basic-tason tarkistuksia ja sitten kourallinen näitä tarkempia tarkistuksia. Ja peruutuksen osalta luokkaa 100 tarkistusta. Ja nyt jos asiasta kaipaa lisätietoja, niin työversiot löytyy tuosta annetusta osoitteesta, eli sieltä voi löytyä vähän aikaisemmin materiaaleja kuin sitten tuosta virallisesta versiosta. Ja siellä nyt jos katsoo sitä kyseistä sivua, niin siellä on seuraavat osiot, eli sieltä löytyy nämä BIS-dokumentaatiot eri prosesseille. Löytyy nämä tietomallit, eli näkyy kuhunkin transaktioon rajatut tietomallit tästä UBA-standardista. Löytyy kaikki sääntöjen kuvaukset, Peppolin yhteydessä käytettävät koodilistat, ja sitten sieltä sivuilta voi ladata sanomaesimerkit ja nämä tämänhetkiset Skematron-tiedostot. Eli siinä
kaikki, mitä oman näkemyksen mukaan tästä Skematron puolesta tarvitsee näin niin kuin perustietoina tietää. Mielestäni aika semmoinen kompakti kokonaisuus, jonka saa aika hyvin haltuun pienelläkin tai kohtuullisella opiskelulla. Että en voin kertoa lisää, jos tulee kysymyksiä, mutta tässä tämä niin kuin pähkinänkuoressa